sit vaan tunnu niille aukeavan. Mun iskuyritykset ois aika jäätävää, jos ujo paska ees uskaltais yrittää. Kerran kikkutyttö tarjos mulle drinkin, jäädyn ja taisi saada lievän paniikin. Tyttö lähti nähtyä mun naama varmaa, no sain paha ilmaisen kaljan. Tekoilla treffeillä metsikussi housuun, kun ei se jännitys lähtenyt millään. Sitten täytyy lähteä melko nopea juoksuun, kun lensi vahingossa haarukkaisen silmään. Mitä mä aina onnistu peilaa, viimeksi kysyin lähenkö keilaa. Muuten meni hyvin, mutta onnistui se varmaan teilaa. Hei vaan, sinne meni taas yks, ei taida löytyä tällä viiksi vaan luulle heilaa. Ei meillä on näin siitä eikä huomenna, ei näillä paskon sosiaalisilla taidoilla. Ollaan aina sinkkuita ja paskui parisuhteen. Me ollaan aina yhtä lapsellisiin aste ees. Vietin päivä tai kaksi mun iskureplani, kunnes uskalsin lähettää tekstarin. Terve se on meille vaan teille, ja sai vastaan sen, että painu vittu pelle. On ollut putkassa ja saanut sakkoja tusina lepäitä, että kyse on ahdistelusta. Ja kotiin tehdä ruoka sitä alkoi mä uina, kun en osannut ja latoilla taselle yhden rusinan. Näkisinpä sen tänään, edes yhden kerran mulla on tyttökuvioissa. Jutelinkin kerran, tuot se tulee vastaan, nyt ei kansi alkaa pelleileen. Moikkaan kivasti ja kysyn sitä treffeille. Hei, älä jäädy, joo sä pystyt tähän. Kamaan sano ihan mitä vaan. Saanko panna sua takaa? Paitsi sitä vitun vajaa. Ei meillä on näin siitä eikä huomenna, ei näillä paskon sosiaali.